Vuoden optikko 2019 toimii Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiirissä silmätautien kuntoutuspoliklinikalla. Hän valmistui optikoksi 2005 ja yleisen optometrian maisteriksi Norjasta vuonna 2020. Mun nimi on Mira Järvinen ja mä oon syntynyt Nastolassa Villähteellä ja siellä maalla saanut elää lapsuuden ja nuoruuden. Mä kävin koulut myöskin Nastolassa ja sitten Lahdessa. Lahdessa kävin sitten lukion, taidelukion. Ja lukion jälkeen olikin sitten hyvin monenlaisia suunnitelmia tulevaisuuden suhteen, että se optometria nyt ei ollut ihan ensimmäinen asia, mikä mielessä silloin oli. No mä oon saanut ensimmäiset silmälasit, kun mä oon ollut 3-vuotias. Ja käynyt sitten Nastolassa optikko Nymanin vastaanotolla ja sieltä varmaan sitten ensimmäinen kosketuspinta optiseen alaan on tullut. Opiskelukaveri luonnehtii Miraa lämpimäksi ja tunnolliseksi henkilöksi, joka on huolellinen ja vastuuntuntoinen työssään. No mä valmistuin optikoksi 2005. Opiskeluaika oli tietysti tosi mukavaa aikaa. Meillä oli hirveän kiva porukka ja on edelleenkin ystäviä sieltä. Olin siinä 8 vuotta suurin piirtein töissä optikkoliikkeissä. Mä oon ollut aina aika utelias ja semmoinen, että vähän liiankin utelias ehkä joskus. Ja sitten aina kaivannut semmoisia uusia haasteita, niin hain sitten HUSille töihin ja pääsin sitten tänne silmätautien kuntoutuspoliklinikalle. Teen heikkonäköisten apuvälinesovituksia ja näön tutkimuksia ja välillä vähän OCT-kuvia otan. Ja tietysti tämä nykyinen työ on aika sillä tavalla ainutlaatuista, että koskaan ei tiedä, minkälainen päivä on edessä. Ja se on oikeastaan se kaikkein paras asia tässä, että mitä haastavampi potilas, sitä mielenkiintoisempaa se työ on. Et me ollaan vähän semmoisia toivon lähettiläitä täällä kuntoutuspoliklinikalla. Että 4-vuotinen maisterikoulutus Kaakkois-Norjan yliopistossa Kongsbergissä huipentui ProGradu-tutkielmaan, jonka valvojina olivat silmälääkäri Joni Turunen Helsingistä ja professori Rigmor Paras Norjasta. Opiskellessaan Mira innostui tutkimustyöstä. Tämä yllätti hänen itsensä lisäksi hänen tuttavansakin. Halusin päivittää vähän sitä lääketieteellistä ja kliinistä puolta, mikä oli sitten omassa koulutuksessa ei ollut niin paljon korostunut. Ja sairaalatyössä muutenkin tietysti niin on tosi tärkeää, että se tietotaito siltä puolelta on niin kuin laajempaa. No me käytiin pari-kolme kertaa lukukaudessa Norjassa. Tehtiin etuosan opintoja ja takaosa-opintoja ja erikoispiilareita. Ja sitten siinä ihan alussahan meillä oli se logbook, piti tehdä 150 asiakastapausta ja 20 semmoista laajempaa detailed caseä. Ja sitten tietysti loppuhuipennuksena oli sitten tämä lopputyön tekeminen. Mä tein semmoisen retrospektiivisen tutkimuksen X-kromosomaalisesta retinoskiisistä. Se on suomalaiseen tautiperintöön kuuluva silmäsairaus. Yksi näitä harvinaissairauksia. No mä halusin selvittää sen, että miten yleisiä ne tyypillisimmät löydökset siinä retinoskiisissä on. Mutta se, mikä siinä nyt ehkä oli sitten se suurin löydös, oli se, että niin kun näön tarkkuus aleni 30 ikävuoden jälkeen jo aika isolla osalla niistä potilaista. Ja aikaisemmin tutkimukset on osoittanut, että se tapahtuisi vasta vähän myöhemmin 5-60 ikävuoden aikana. Ja nyt sitten siitä todennäköisesti sitten artikkelia yritetään julkaista sitten tieteelliseen julkaisuun. Nyt jos jälkikäteen ajattelee, niin kyllä se oma tietotaito ennen näitä opintoja on ollut aika pientä. Mutta nyt voi sanoa, että koen, että mun ammattitaito on ihan eri tasolla. Ja on varmasti paljon parempi optikko tai optometristi nyt kuin mitä aikaisemmin olin. Monipuolinen liikunta ja luonnosta nauttiminen lataavat Miran akkuja työpäivän jälkeen. No varmaan kun on maalta kotoisin, niin luonto on ollut aina tosi tärkeää. Ja kaikenlainen retkeily ja samoilu metsässä ja melonta ja retkipyöräily ja kaikki tämmöiset harrastukset on tosi tärkeitä. Siellä pääsee lataamaan nämä akut, mitkä täällä työpaikalla tyhjenee. Ja se tapahtuu aika nopeasti siellä. Sitten mä harrastan aika monipuolisesti liikuntaa. Pyöräilen töihin päivittäin. Ja sitten semmoinen reilu 5 vuotta sitten aloitin taitoluistelun. Ja
siinä sitten haastetta riittää taas loppuelämäksi, että ei ainakaan pääse tylsistymään sillä puolella. Mutta kyllä mä laiskottelenkin hyvin sujuvasti. Että. Mira uskoo, että optisen alan monimuotoisuus on tulevaisuutta, jossa erilaiset toimenkuvat voivat nivoutua yhteen paremman silmäterveyden hyväksi. Hän haluaa kannustaa tulevia optometristejä jatkuvaan oppimiseen ja myöskin tieteen tekemiseen. No, optisen alan tulevaisuus on kyllä varsin monimuotoinen varmasti. Mutta mä näkisin sen kuitenkin itse niin, että se on tosi iso rikkaus, että ala monimuotoistuu. Että on niitä optikkoliikkeitä, jotka on keskittynyt siihen design-kehyksen myyntiin ja pajatöihin ja perinteisempään optikkoliiketoimintaan, ja on niitä liikkeitä, jotka on sitten keskittynyt enemmän sinne terveydenhuollon puolelle. Optometristiopiskelijoille voisin sanoa sen, että olet valinnut tosi hienon alan. Tämä on upea ammatti ja on upeita mahdollisuuksia varmasti tulevaisuudessa. Kannattaa suhtautua avoimin mielin kaikkeen siihen, mitä vastaan tulee. Mä oon tosi iloinen ja kiitollinen tästä vuoden optikkotittelistä. Olin tosi yllättynyt, että semmoisen sain. Ja on tosi iloinen siitä, että se tuli sairaalassa työskentelevälle optikolle tai optometristille. Ja toivon, että mun esimerkki voisi olla innostamassa muita opiskelemaan lisää ja kehittymään omassa työssä. Että koskaan ei tule valmiiksi ja aina on jotain kehitettävää ja aina on jotain opittavaa. Tuntuu, että mitä enemmän on tietoa, sitä enemmän myöskin tiedostaa sen, että miten vähän tietää. Mutta semmoiset terveiset myöskin haluaisin sanoa, että muistakaa myös opetella kehysten taivuttelu. Se on erittäin tärkeä osa optikon työtä, myös optometristin. Käden taidot pitää olla kunnossa.